Mutta nyt Ilona kertoo, mitä me tänään saadaan herkkuja aikaiseksi. Joo, me tehdään tästä hyvän olon makaronilaatikkoa. Eli vähän uudistettu versio tästä perinteisestä kaikkien lempparista. Mä odotan tätä mielenkiinnolla ja tuun kohta maistaa. Hienoa. No niin, me aloitellaan nyt. Eli laitetaan tähän näin makaronit ensinnäkin kiehumaan ja meillä tässä vesi kiehuu ja 6 desilitraa makaronia. Eli ihan kuin tavallista makaronilaatikkoa tehdessä. Mitataan tuosta suunnilleen tämän mitan mukaan. Täällä on aika lailla tarkalleen 6 desiä. Ja ne laitetaan nyt kiehumaan. Suolaa voi laittaa hiukan keitinveteen, mutta se ei ole välttämätöntä. Ja ootko tehnyt koskaan makaronilaatikkoa? No kyllä joskus on tullut tehtyä, mutta ei. Joo, aivan. Pumpataan tuo öljy tänne ja laitetaan vähän pannun pohjalle. Ja sitten aletaan paistaa myös tuosta jauhelihasta itsessään. Paistijauhelihaa suosittelisin käytettävän tällaisessa. Eikä ole pakko laittaa sitä lihaa ollenkaan, että voisi laittaa, jos olisi kasvissyöjä, niin vaikka pelkkiä kasviksia tähän. Me myös toki laitetaan tänään kasviksia. Ja sitten sipuli myöskin laitetaan paistumaan. Eli eiköhän tuo nyt sitten, olisikohan se nyt kuuma? Tähän pientä kokeilu. Kyllä, se sieltä mukavasti sihisee. Hyvin vihisee. Joo, eli siitä voi sitten lähteä sillä lastalla hiukan. Pikkasen voi hienommaksi painaa sitä, niin saadaan siitä paistumaan. Hyvä, joo, niin sitten tässä sipuli on valmiiksi myöskin pilkoin näin. Laitetaan ne kaikki sinne pannulle. Ja sillä aikaa mä voin tässä tää tehdäänkin nyt tänään nimittäin niin oudosti, että tehdään tällaiselle uunipellille. Me tehdään semmoinen kerrosmakaronilaatikko. Niin vähän niinku tämmönen pizza tai joku paistos. Ja paistetaan tällaisena ohuena. Ja tää kypsyy itse vähän nopeammin uunissa ja on sikäli ihan tosi tosi kätevä. Kätevä juttu näin. Nyt kohta kun on kypsyneet, niin mä kaadan ne makaronit tähän ja sitten jauhelihan se olisi kasviksia ja sitten munamaito, jonka mä tässä nyt jo valmistelin. Mulla on 4 kananmunaa ja litran verran maitoa. Ja tästä tehdään tämä makaronilaatikon rakennusaines. Se on tämmöinen hyvin valkuaispitoinen, vähän niin kuin urheilijan ravitsemuskin. Mm. Ruokalusikan verran voi laittaa tämmöistä fondia, joka antaa siihen vähän makua. Eli nyt ei laita suolaa, kun tuli tämä lihafondi, että se antaa ihan maun tähän. Mä oon tähän juttuun ja sitä kautta tuo. Ja sitten mulla on tässä ihan tarkoitus laittaa tämmöisiä klassisempia makaronilaatikon mausteita. Pelusikallinen paprikajauhetta ja mustapippuria. No vois nyt tuoretta yrttiäkin laittaa. Toisaalta nää nyt paistetaan. Ja sitten vihanneksia laitetaan myöskin tänne joukkoon. Eli tehdään tämmönen kerrospaistus näin. Näin ne saa hetken paistua. Ja näähän käy nyt tässä sillä aikaa kaataa nämä makaronit. No niin, nyt saatiin makaronit tästä valutettua. Vedet ja sitten vähän huuhdoisita ja nyt laitetaan tänne uunipellille. Normaalistihan tässä kohtaa tämä kaadettaisiin makaronilaatikkoon, mutta tosiaan tällä ohjella yllättäen laitetaankin tämmöiselle uunipellille ja leiminpaperin päälle, jotta se sitten saadaan siitä nätteinä kerroksina irti. Ja tämän päälle laitetaan toi jauheliha. Ja kasvikset. Ja mitäs sulla on Ilona menossa siinä? Tää on tämmönen juustoraastetta. Ripotellaan. Sä voit tulla ripottelemaan tähän pinnalle. Voit nostaa vaikka sen leikkuulaudan kanssa. Niin laitetaan se siihen pinnalle. Reilu kerros vai? No silleen, mitäs urheilijat sanoo? Kevyesti. Kevyesti riittäneen. Et ihan. Ja sit päälle munamaito. Eli ihan kun makaronilaatikkoa tehtäis, niin se laitetaan tähän. Mutta näin, että tää nyt aika lailla tasaiseksi saisi peittyä, näin. Joo. Ja sitten laitetaan uuniin kypsymään tämä. Ja sitäpä laitetaan uunissa 200-asteisessa uunissa 45 minuuttia.